Elbe. Jumalauta! Oi leipä! Painu helvetti. Painu helvetti. Tää kyllä yks kyrvä syy.
Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Perkele! Jumalauta! Vittujen vittu! Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä.
Jumalauta! No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Kyllä sä niinku oikeesti kehtaat tuua tollasen japsiromu tähän mun pihaan, kun katot mitä niinku oikeeta rautaa mulla on tässä. Mut toisaalta mulla on business, mitä mä pyöritän, jos sä maksat mulle siitä, niin kyllähän mä tosta teen vaikka kultakimpaleen. Tää on tietty vähän kiusallista mulle, mutta sä voit ottaa ton mun ferkun lainaa siksi aikaa, että mä pistän tää sun autos kuntoon. Tuot se sitten takaisin ja